Näin Olympiastadionilla vihdoin tämän syksyn puolella myös iloisia naamuja, tietysti siitä johtuen, että Suomi päätti tämän syksyn karsinat vihdoin voitolla ja 8-0 kaatui Sanomaan. Mitä sä teet? No, Suomi voitti. Hyvä Suomi. Mutta vaan eteenpäin. No niin. Niin sä katot. Ja kun sekin tuon pien yhdeksän, niin reinimäinen hymy. Sillä niin, sä et tiedä. Mitään tästä, joo, kyllä, kyllä. Iloisiin tunnelmiin päättyivät siis Suomen jalkapallomaajoukkueen Lopeta nyt. Mitä? Mä katson tuonne. Älä kato sinne, katso jonnekin muualle kuin sinne. Kiva katsoa ruutu. Sori. Jätkä mahtaa ruutu. Äijät tekee töitä. No niin. Kohta tulee tajuta lisiä. Liina. Sitten paitsi tämä mäkiä paikalla. No. All right. No niin, no niin. Sinun silmät ihan vedessä. Mä oon ihan hiljaa. No niin. All right. Okei, kalma, hei. Joo, joo, se oli hyvä. Valmis? Joo, mennään. Ei lopettakaan. Ei, no mä yritän. Iloisiin suomalaistunnelmiin päättyi siis syksy maajoukkueen osalta. 8-0 kaatui San Marino tässä syksyn viimeisessä ottelussa. Reissä juhlalauta. Ei voi. No, anteeksi. Mitä te olette tapsakaan tehneet vähän? Vedäänkö me kaksisteen? Nyt vedetään, ei. Ihan oikeasti. Jos mua naurattaa, niin sit mua naurattaa. Niin on, niin on. Älä hirnu sen. Mut vaihtaa järjestystä, kun tähän näin. All right. Lähtee. Mä olen heti niin kuin itkeä. Kolmannella. Tää on suora lähetys nyt. Okei. Okay. Yes. Iloisiin suomalaistunnelmiin päättyy siis Suomen jalkapallomaajoukkueen osalta EM-karsintaurakka syksyn osalta, kun San Marino kaatui 8-0. Ihan päällimmäisenä, minkälainen fiilis tuosta ottelusta jäi oikeastaan aika vaikeankin ensimmäisen puolen jälkeen? Oli, mutta toinen puolen aika 7 maali 45 minuuttia, niin kuin täydellinen tämmönen ilmeen muutos. Alkoi tulla onnistumisia. Ei, vaihdetaan me. Jos. Maali on kovin tuoreen. Tuu tän keskelle. Jumala. No niin, vaihdetaan paikka. Mikil alkoi mennä niinku... Mä en näe, kun mies on tässä eessä. No, pidättelet siellä kaiken aikaa. Ei, mä en naurin yhtään, no niin. Siis sä räjäit. Mutta älä kato Juuselaa, kato mua, mä kato vakava. Mä oon tyly, hei. Mä oon vähän taaimpaa tässä, niin sä näet, tiedätkö? Joo, tietysti. Näin. Mä katon vaan tuota Erkkaa. Näin on. Mä katon. Okei. Okay. All right. Kerätään nyt taas. 8-0 olivat siis loppulukemat täällä Olympiastadionilla.